ota ensin maalit, mitä haluat, ja sit vaan herra haltuun. Oi, katoa! Mä pysyn radalla. Jarrua. No nyt mä en enää pysy. 200, herra jessas! Kaasu vain, kaasu. Mulla meni kaasu ja jarru sekasin. Meni oikeesti. Ei nurtsille. Ei nurtsille. Tässä ei käynyt kuinkaan, että se on vain vaihdetta pienemmälle ja matka jatkuu. Ei, se meni varikolle. Menikö se lunastukseen? Joo, se meni lunariin se auto, että nyt uusi alle. Uutta alle ja ei muuta kuin painalle. Moikka! Mä olen Liisa Seppälä ja tämä on Eparin uusi videosarja Ytimessä. Ytimessä esittelee kiinnostavia puheenaiheita ja ihmisiä Etelä-Pohjanmaalta tässä ja nyt. Lähde kanssani tapaamaan heitä ja katsomaan, kuka on tänään Ytimessä. Tuu mukaan! Mä pääsen tänään tapaamaan William Alataloa, josta povataan seuraavaa suurta suomalaista formulatähteä. Mua kiinnostaa kysyä Williamilta, että mitä siihen oikein vaaditaan, että pääsee sinne F1-siin. Siinä on varmaan sellaisia asioita, mitä mä en osaa edes ajatella. Mä pääsen myös tänään kokeilemaan formulasimulaattoria, joka on ihan mieletön juttu. Se, että tavallinen ihminen pääsee kokeilemaan tuollaista kunnon simulaattoria vielä ammattikuskin opastamana, niin se on aika hienoa. Sitten sen jälkeen me mennään maalaamaan taulu. Tämä formulat ei ehkä ihan ole mun ydinosaamista, että kiva päästä vähän sit sinne omalle alueellekin sit sen jälkeen. Mutta nyt menoksi! Hei! Hei! Moikka! Moi! Vitsi, miten hienot puitteet teillä on täällä. Joo, tällainen. Ollaan tänne rakennettu ja täällä on nyt aika kauan jo tullut reenattu. Hei, kiitos kun sä ehdit tavata, mutta mä jotenkin arvaan, että sä oot varmaan aika kiireinen ja sulla on varmaan aika paljon tekemistä, mutta... Joo, kyllä sitä reissua riittää, että sitä on niinku aika lailla jatkuvalla syötöllä joutuu tuolla ulkomailla olemaan, että reissaa Englantiin ja tonne Espanjaan ja Italiaan ja näin poispäin ja takas Suomeen, että kiirettä on ollut. No niin. Hei! Mä en meinaa pysyä nahoissani, koska mä oon käsittänyt, että mä pääsen kokeilemaan simulaattoria tänään. Voitaisko tehdä niin, että jos sä ensin näytät, miten se toimii, ja sitten kyllä. Mä toistan perässä sen saman. Sopii hyvinkin. Okay. Mä voin hypätä puikkoihin. Joo, tehdään näin. Mikäs tää rata nyt on, mitä sä ajat? Tässä on nyt Barcelonan rata, että tää on ihan hyvä treenausta varten. Joo, sä oot nyt lähdössä seuraavaksi Barcelonaan. Kyllä, seuraava kisa on sitten Barcelonassa. Nyt sitä menee kovaa. Onko tämä kuinka lähellä sitä, mitä se on sitten siellä niinku ihan oikein radalla? Kaikki radan kanttarit ja mutkat ja kaikki on aika samaa. Että ero on tietysti se, että ei ole vauhtia ollenkaan niinku oikeasti, että ei tule G-voimia niin. Ja näin poispäin. Niin sitä ei pysty millään tavalla saamaan samaksi, mutta muuten niin tämä on yllättävän lähellä. Hei, tehdäänkö niin, että mä rupean laittaa kenkiin ja sitten testaamaan? Kuulostaa hyvältä. Herranen aika! Miten matalalla mä oon täällä. Onks ne muuten kuinka pehmeitä ne penkit siellä formulassa? Ja sä sanoit aiemmin, että jos tulee törmäys, niin kädet irti. Kyllä, että se vähän voi lyödä rattiin, että ihan vain varmuuden vuoksi, okay. Että ei tuu näpeille kovin kipeätä. Voi hyvänen aika. Vasen, se on tiukka vasen. Joo, se on tosi tiukka vasen. Oi, katoa! Mä pysyn radalla. Jarrua. No nyt mä en enää pysy. 200, herra jessas! Kaasu vain, kaasu. Mulla meni kaasu ja jarru sekasin. Meni oikeesti. Mä sen nopeuden. 32 km/h. Jarrua. Oi. Vitsi, tää ottaa kyllä käsiin. Oi vitsi, tää on kyllä hienoa. Kato miten nätisti rupeaa. Joo. Tää on muuten tosi kiva. Pidä, pohjois. Kato nyt! Ei sit olis yllyttä. Vähän pitää kokeilla. Tää just tää, kun sä rupeet huutaa perheenäidille, että kaasu pohjois. Sitten lähdet. Ei nurtsille. Ei nurtsille. Tässä ei käynyt kuinkaan, että se on vain vaihdetta pienemmälle ja matka jatkuu. Ei, se meni varikolle. Menikö se lunastukseen? Se meni lunariin se auto, että nyt uusi alle. Uutta alle ja ei muuta kuin painalle.
Oli hieno kokemus. No. Oli oikeesti tosi kivaa. Ja kiitos kärsivällisyydestä. Joo, ei mitään. Ei mitään. Tää on kyllä ihan siisti vehje. On, ihan mahtava. Mut tiedätkö mikä muu on tosi siistiä? Maalaaminen. Että nyt jos seuraavaksi lähettäis sitten maalaamaan. Ja... Sopii mulle. No niin, William. Täällä me nyt ollaan Kalevan navetan huukosalissa. Kyllä. Ja nyt me maalataan taulu. Ota ensin maalit, mitä haluat, ja sit vaan herra haltuun. Sit vaan tekee. Vaan tekemään. Mistä kaikki lähti? Mistä sun kiinnostus on lähtenyt? Se on ihan kartingista lähtenyt, että niin kuin kaikilla muillakin. Että mä oon... Sain syntymäpäivän lahjaksi karting-auton ja siitä se sitten niin kuin lähti. Joo, minkä ikäinen sä olit? Mä oon kyllä 7 muistaakseni ollut joo. Et siitä on kyllä jo hetki aikaa. No on, aika pieni. Mikä sun tavoite on? Se on pienestä asti sama tavoite ollut, että Formula 1 pääseminen ja mieluusti vielä maailman mestaruus. Että ei sellainen mikään niin kuin kovin yksinkertainen tavoite. Mm. Et sitä lähdetään sitten hakemaan. Hieno tavoite. Mikä on aikataulu? No, ehkä sille maailmanmestaruudelle mä en ole mitään tarkempaa aikataulua laittanut. Että jos nyt vaikka F1 pääsisi tuossa 3-4 vuoden päästä, niin, tai 4 vuoden päästä, niin se olisi ihan hyvä. Joo, hyvä, että se on aika nopeasti. Joo, kyllä alkaa kiire tulee pikkuhiljaa, että pitää ruveta jo vähän pärjäämään. No, sä oot vähän pärjännyt. Kyllä, mä oon vähän pärjännyt, mutta vielä vaaditaan vähän lisää. Että pitää tänä vuotena sitten päästä ihan... täysillä tuolla radalla. Mitä se vaatii, että pääsee? No se on aika sillain niin kuin monen asian summa, että vaatii tietysti nopeutta radalla ja kovaa työtä ja valmistautumista. Sitten se vaatii kyllä niin kuin jotain tukijoita, että pääsee sinne F1 asti ja jotain jonkunnäköisiä suhteita, että mieluusti johonkin vielä johonkin Formula Junior Akatemiaa, vaikka Red Bullille tai Renaultille tai jotain vastaavaa, niin se jo helpottaisi matkaa aika paljon. Joo, luuleeko sä, että sulla on mahdollista päästä sinne akatemiaan? Kyllä, no pitää vain pärjätä hyvin, että tänä vuonna se sarjan voittaja niin pääsee automaattisesti tuohon, se on nyt Alppinen nimellä, niin siihen akatemiaan, että sehän olisi aika siistiä ja helpottaisi kyllä matkaa aika paljon. Puhutaan vähän rahasta. Sitä vissiin tarvitaan. Joo, se on vähän... Valitettavasti vähän kallista hommaa tuo formulalla ajaminen, niin kyllä sitä vain valitettavasti pitää olla. Että... Siis, kun tämä on vähän sellainen asia, mitä mä en niin kuin, oikein... Siis mä ajattelin, että kun mä selvittelin asioita, niin lueskelin vähän, niin mä siis, mua yllätti se, että se ei niin kuin riitä, että on lahjakas ja hyvä kuski. Mä ymmärrän, että tavallaan harrastusvaiheessa se tietenkin maksaa itseä näin, mutta miten pitkälle sä maksat sitä itse? Kyllä mä sitä ihan niin kuin F1 asti niin joudun niin kuin löytää rahaa, että F2 siis, niin vielä pitää tuoda tiimille rahaa. F1 siis, jos ajaa jollain autovalmistajalla, niin ei tarvi, mutta sitten jos jollain pienellä yksityisellä tiimillä, niin sitten joutuu ehkä jopa viedä niille sitä rahaa ja sehän niin kuin tekee siitä tosi vaikea, että sitten puhutaan jo niin kuin miljoonista euroista, että sinne pääsee. Niin. Aika erikoinen työdiili. Joo, niin se... Tavallaan nurin päin. Niin jo. Se on vähän valitettavaa se asia, mutta se kuuluu lajiin. Eikö se vääristä myös sitä, että sit tavallaan niinku ne lahjakkaimmat kuskit ei ole siellä, vaan että sen paikan pystyy niinku F1 periaatteessa ostamaan? No, sehän se siinä ongelmaksi tuleekin, että sitten siellä, jos toinen kaksi kuskia ja toinen on vähän parempi ja toinen vähän huonompi, mutta sillä vähän huonommalla on vaikka 15 miljoonaa enemmän rahaa, niin kyllähän sitten tiimi voi hyvin sen ottaa ja sehän justiin tekee siitä sitten vähän hankala. Se on aika kova homma. Ja varsinkin kun tulee siis no pienet paikkakunnat, sä oot Ilmajoelta. Kyllä. Ja sitten vielä siis pienestä maasta. Kyllä. Ei oo öljyrahaa. Ei oo valitettavasti öljyrahaa. Joo. Sitä saisi kyllä olla vähän. Miten sä ajattelet siitä, kun aika paljon luin semmoisia juttuja, missä tosiaan sulta odotetaan sitä, että pääset sinne F1, niin miten se paineet, tuleeko siitä paineita? No, ei, ehkä
ei nyt niin moni ihminen siitä vielä odota, että tota, mäkin on nyt aika niinku, en nyt vielä niinku lähelläkään sitä, että tota, jotenkin nyt mä en oo pärjännyt, mutta vielä on niinku paljon parannettavaa, että ei mulla nyt vielä sellaisia paineita oikein varmaan ikinä tuukkaan, että mä nyt tätä niinku, en mä tätä niinku muita varten tee tätä, että kyllä mä ihan niinku haluan itse sinne päästä ja se, että mitä muut ihmiset ajattelee, niin ei sillä niinku niin suurta merkitystä ole. Miten sä nollaat päätä? Tää on varmaan kuitenkin aika semmoinen vaativa homma, että sun tarvii varmaan aika paljon niinku tyhjätä ajatuksia väleissä ja nopeastikin. Kyllä, kyllä ehdottomasti. Että tota, se on aika hyvä täällä omassa rauhassa Ilmajoella pienessä kylässä kotona olla, niin se on toiminut ihan hyvin tai Kuortaneella, että tota, ei ole mitään häslinkiä ja saa olla pari päivää ihan rauhassa, niin se on ainakin toiminut ihan hyvin. Ja nyt kun sulla on paljon niitä reissupäiviä ja sä treenaat tosi paljon, niin ja nyt ilmeisesti sä oot käynyt vähän kirjoituksissakin tässä keväällä. Kyllä, yrittänyt. Niin, miten sä jaksat? No siinä rajoilla mennään aika lailla, että tota, joka aamu on väsy, mutta kyllä se nyt kuitenkin on se päämäärä siellä ja haluaa sinne mennä, niin tota, se on vähän niin kuin pakolla mennään, että tota, kyllähän se raskasta on ollut tosiaan kauan aikaa jo, mutta se just kun on tavoitteet ja sinne haluaa mennä, niin se ei tunnu niin pahalta. Mm, kyllähän se on sitten niin iso asiakin, että sit jos sinne pääsee tosiaan F1-siinkin, että kyllä. Ei sinne kuka vaan pääsee. Ja siinä uhrauksia joutuu tekemään. Kyllä, kyllä. Nyt kun sä reissaat noin paljon ja sä asut kuitenkin täällä aika syrjässä, niin miten kauan sä luulet, että sä pystyt asumaan niin kuin Suomessa tai sitten täällä Etelä-Pohjanmaalla? Joo, hyvä kysymys tosiaan, että tota, ehkä tuo sitten nousee ylemmäs ja tota, joutuu olla tiimin kanssa enemmän, niin ehkä joutuu jopa jossain vaiheessa muuttaa sitten sinne tiimin luo. Et ihan niin riippuen tietysti, minä se tiimin päämajat on ja ajaa siellä simulaattoriin ja valmistautua siellä kauteen. Että kyllä mä täällä nyt ainakin vielä niin kuin tämän kauden asun totta kai täällä kotona, mutta sen jälkeen niin voi olla, että niin kuin tie vie ulkomaille, että siellä kuitenkin puitteet on sitten tiimin luona niin paljon paremmat ja pystyy siellä kehittyä paremmin. No mitäs William sitten toi armeija? Joo, sinne tota, alustavasti tarkoitus mennä niin kuin ensi vuoden syksyllä vasta. Joo. Mutta en tiedä sitten kuinka kiirettä on ajamisen kanssa, että jos on, niin sitten joutuu taas viedä sitä armeijaa vähän myöhemmälle ja näin poispäin. Se selviää sitten vasta ensi vuoden puolella. Mitä sä ajattelet siitä? Eikö se ole aika niin kuin hankala asia sun uran kannalta? No joo, aikaahan se vain paljon vie. Kyllä mä armeijaan ihan mielelläni meen, mutta ainoastaan vaan, että justiin niin kuin tämä autourheilukin tämä vie vähän niin kuin 24 tuntia niin kuin päivästä, että sitä pitäisi niin kuin joka päivä treenata ja sitten tietysti kisoihin mennä ja näin poispäin, niin se, sittenhän se vähän niin kuin hankaloittaa se armeija sitä. Mutta. Niin, ja sitten ne on niin kuin ratkaisevia vuosia kuitenkin kyllä. Sulla. Nimenomaan. Mä oon monesti miettinyt sitä etenkin urheilijoiden kanssa, että eikö voisi ajatella tavallaan, että sitä maata voi palvella aika monella tavalla. Että niin. Jos ollaan, niinku, ollaan tota, rauhan ajassa ja tota, viedään niinku positiivista Suomi-kuvaa eteenpäin, niin eikö sille voisi antaa tavallaan semmoista tiettyä arvoa myös. Niin. Koska jos ajatellaan, että armeija on se, joka sitten opettaa kurinalaisuutta, niin voisi ajatella, että sulla varmaan semmoista jonkun verran on jo ennestään, että sä et ehkä siis sen tyyppisiä asioita tarvii niin kuin opetella. Että sulla on tuota äidin puolen sukujuuret siellä Etiopiassa. Juu, ne on vähän kauempaa. Vähän kauempana, joo. Minkä verran sä oot päässyt käymään Etiopiassa? No valitettavasti en kovin paljon, että mä olin siellä niin kuin, olisiko ollut niin kuin 2,5 vuotta sitten niin kuin talvella. Että se oli kyllä niin kuin tosi hyvä reissu, mutta en ole sen jälkeen päässyt käymään. Ja en ole ihan hirveästi siellä käynyt, että nytkin tällä hetkellä niin siellä niin kuin ei hirveän turvallista ole ihan vain sen takia. Mm. Että muuten kyllä haluaisin siellä käydä. Että siellä on kuitenkin jo suku tälläkin hetkellä, niin olisi ihan kiva käydä siellä. Mitkä on ollut sun formula-uralla tähän mennessä niin kuin hienoimpia hetkiä? No, 2018 voitin
Monzan osakilpailuun ja se oli aika siisti kyllä. Että justiin kaikki, aina kun on podiumille päässyt, niin nehän on aivan hienoja hetkiä. Ja sitten FIA Motorsport Gamesin kolmas sija kans 2019, niin se oli kyllä aika siisti. Että siinä on ehkä parhaimmat hetket ja toivottavasti parempaa on vielä luvassa. Onko se valmis? Ei, no, tuu nyt kattoo, mitä mä oon saanut aika. Vau! Wow. Se on hieno. No, mitä sä nyt oikein valitit, että se ei olis? No se onhan toi tollanen seka sotkun näköinen no, vähän. Eikä, no mut siis abstraktitaide on semmoista. Se on justiinsa, musta nää on kaikki hyviä, kun siellä näkyy noin pensselijäljet ja kaikki. Siis tosi hyvä. No mitä se esittää? Tai mikä siinä no, on? Nää valkoiset on vähän niinku mun urapolku ja tää sininen on niinku hyvä hetki. Täällä on nää hyvät hetket, mitkä nostaa mun kohti tavoitetta. Mun tavoite on niinku tuolla nuo, mikä on toi hopea väri, että siellä on mun tavoite. Ja sitten nämä punainen on tällaisia vaikeita hetkiä, mustat on vielä vaikeampia. Ja siellä se urapolku, valkoinen urapolku menee kohti tavoitetta. Joo. Sellainen ajatus siinä oli, mutta... Hieno tarina. Joo. On, se on hieno. Nyt nämä sitten huutokaupataan nämä taulut ja tuotto menee hyvän tekeväisyyteen. Joten mikä on sun kohde? Minne lähetetään rahat? Se menee ulkomaille tosiaan, että se Etiopia, että siellä mulla on sukuuni. Ja siellä kun viimeksi kävin, niin aika karun näköistä oli, että se siellä kyllä kaipaisi apua, niin sinne lähetetään. Toivottavasti kerää paljon rahaa. En epäile yhtä, etteikö tulisi hyvä summa kyllä sinne lähetettäväksi. Kyllä. Hei, kiitos tästä päivästä. Mulla oli tosi hauskaa. Samoin kiitos sulla myös. Vähän uusia kokemuksia molemmille. Kyllä, ehdottomasti. Tää oli ihan, en ole hetken kyllä piirtänyt tauluun, mutta nyt tuli sellainen tehty. Nyt tuli tehty. Toivottavasti maalaat jatkoskin joskus sitten uudestaan. Saattaa olla, että joskus voisin kokeillakin. Hei, mä toivon paljon menestystä sulle nyt uralla ja elämässä muutenkin. Ja kiitos. Kiitos sulle. Vitsi, että oli kiinnostava ja mielenkiintoinen päivä tänään. Toi Williamin sitkeys ja motivaatio teki muhun kyllä vaikutuksen. On niin nuori kaveri ja niin valmis tekemään töitä sen oman uransa ja unelmansa eteen. Musta on jännä ajatella, että jos mä oon oikeesti viettänyt tänään päivän sellaisen formuloitten tulevan supertähden kanssa. Aika hienoa. Meillä on seuraavat haastateltavat myös tosi mielenkiintoisia. Joten nähdään sitten seuraavalla videolla.